Meillä on nyt etäyhteyden päässä ulkopoliittisesta instituutista tuttu kasvo Mika Aaltola. Lämpimästi tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia oikein paljon. Sori, että on vähän lastenhoitovuorossa täällä näin. Ei hätää, ne on tärkeitä tehtäviä. Yritetään puhua siinä samalla hieman tästä tulevaisuudesta NATO-jäsenenä mahdollisesti, jos kaikki nyt putken menee. Marjoa, tätä suojaa, niin on ehkä kuitenkin järkevää jättää itserajoitukset pois siinä. Kuinka vaikea sisäpoliittinen kysymys tästä saattaisi tulla? Tiedetään, että Suomessakin osa on äärimmäisesti tietysti näitä ydinaseita vastaan. Pitääkö se saada kirjaukseksi sinne sopimiseen tai sopimukseen? Näetkö, että tästä on tulossa vaikea keskustelu? Mika Aaltola, en malta pidätellä sinua tämän pidempää, koska sieltä taustalta kuuluu, että sinua tarvitaan toisaalla. Kerro tähän loppuun, no joo, että ruoka-aika. Minkälaista on ollut yhdistää tämä vauva-arki ja maailmantilanne? Onko ollut kiireistä? No kiireistä on ollut, mutta tietysti syntymä ja synnyinmaa ja isyys ja isänmaa niin liittyvät myös pojan tulevaisuuteen niin kuin omaankin, että itse asiassa tässä levollisemmin mielin katselen maailmaa, kun siinä on ankkuri, joka tulevaisuudessa paljon minun jälkeenikin tällä pallolla tulee olemaan.